Ja tämä menee sitten äänestä, kun Tiusanen ei ole enää ehdolla. Älä rupee porvari yhtään naamailemaan, etteilläkö ole enää yhtään häkämiestä jäljellä. Eipä niin. Mutta me olemme päättäneet äänestää Eerola Juho. Lupasi pistää sosiaalituilla elävät pakolaiset kuriin. Ei, ei Juho laittaa kuriin ne teidän porvarien tänne haalimat maahanmuuttajat, jotka vievät meidän työpaikat ja polkee palkkoja. Juho myöskin sanoi, että yrityksen voitot pistetään firman kehitykseen ja työntekijöiden hyvinvointiin. Sinänsä siinä on järkeä, että sillä pystyy palkkaamaan lisää työntekijöitä. Mutta Juho on myös ajanut sitä asiaa, että alle tonnin tuloja ei kannata verottaa, kun silloin munkin kannattaisi lähteä töihin tästä. Niin, mutta meillähän on samat intressit. Mikä se Juhon numero mahtoi jollakaan? Se oli 106. Lähdetäänkö äänestämään? Mielellään. Mennessä.